4 vuotta taitaa olla siitä, kun viimeksi tein jotain, tai viimeksi kun semmoinen podcast kuin Postpojat ilmestyi. Ja täytyy sanoa, että mä olin tosi iloinen, kun siis sä tässä halusit tehdä jotain tämän kaltaista, koska no, mä tykkään mediatuotannoista ihan vaan sen takia, että silloin tehdään jotain aidosti sellaista, mikä tuntuu, että annetaan maailmalle. Tiedätkö, että mäkin puserran jotain itsestäni. Varmaan siksi, kun ei pysty synnyttämään, niin täytyy luoda jotain. Sus on niin paljon muuten kaikkea mielenkiintoista, että me voidaan ihan hyvin aloittaa tämä ihan tämmöinen niin kuin tutustumisjaksolla ja sitten lähteä siitä eteenpäin. Että Miika, kerro nyt vähän, että kuka sä oot ja mitä sä teet ja että niin kuin, mikä sulla on tärkeää? Okei, kiitos. Kiitos Eppu näistä ylistävistä sanoista. Olen tosiaan Miika, niin kuin Eppu tuossa mainitsi. Ja, se on vähän tylsää. Ihmiset kysyy monesti, että mitä sä teet työksesi. Mutta mä voin sanoa, mä teen psykiatrista hoitotyötä ja DKT-terapiatyötä. Ja siihen työhön liittyy semmoinen ehkä tietty anonymiteetti, ei mua varten, mutta kaikista tärkeintä, eli se liittyy asiakkaita ja potilaita varten, jota mä tietenkin haluan heidän yksityisyyden tunnetta ja tilansa suojella. Ja tykkään aika semmoista niin kuin minimalistisesta elämästä. Ja se ehkä, mikä mua ja Eppua myös yhdistää, on tää vihreä miesliikehomma, mutta sitten on myös elämäntapa-podaus. Joo, mä muistan, kun sä ensimmäisen kerran mainitsit tuosta sun elämäntavasta tavallaan tämä minimalistinen elämä. Ja mua jäi kauheasti kiinnostamaan. Tuli tietysti heti mieleen tämmöinen jantteri, joka on valinnut täysin oma elämäntapansa ja huomannut, että tämä on hyvä mulle. Ja sehän on hirveän kiinnostavaa. Siis silleen tavallaan, että ajattelee, että sulla olisi ollut mahdollisuuksia, omallakin koulutuksella varmasti niin kuin elää espoolaista tämmöistä keskiluokkaista elämää niin kuin itsekin, ja miksi et sä nyt voisi sitä elää muutenkin, mutta että mä itse aina tietysti, nyt kun tässä on 1,5-vuotias lapsi ja asuntolaina ja tavallaan elämä aika kiireistä, niin mä aina kiinnostun sit niistä, jotka elää ehkä vähän toisella tavalla. Niin onko sulla semmoinen kokemus, että sä oot niin kuin valinnut tämän sun nykyisen elämän? No kyllä mulla aika vahvasti on semmoinen kokemus, tai ehkä jos aikaisemmin vuosia sitten on elänyt ehkä semmoista elämää, mitä ei olisi halunnut, semmoinen elämä, missä oli paljon kiirettä ja kaikkea hommaa ja kaikkia niin kuin velvollisuuksia. Ja tietenkin mulla on edelleen paljon velvollisuuksia, mutta silloin ne velvollisuudet oli semmoisia, mitkä tuntui aika niin kuin turhalta. Niissä ei ollut oikein ehkä semmoista, niin kuin, tämä on aika klisee niin kuin puhua merkityksestä, mutta mä en tuntenut niissä oikeasti niin kuin mitään niin kuin merkitystä. Mulla ei ollut aikaa lukea, mulla ei ollut aikaa kunnolla keskittyä vaikka salitreeniin. Ehkä koe just se, että just tämän tyyliseen valintoihin, niin mulla ei niin kuin aina varaa, eikä nyt puhuta niin kuin tavallaan taloudesta, vaan ehkä ihan siitä, että mihin niin kuin jotenkin itse ihmisenä pystyy. Ja toi oli hyvä, kun sanoit just tämän salin, että on aikaa mennä salille. Ja tää on itse asiassa semmoinen, mistä itsekin tuo kotona ehkä vähän aika usein riitelee, että miksi ne salireissut kestää niin pitkään. Mietitään ylipäänsä sitä salia, niin se on ympäristönä semmoinen, missä on valtavasti erilaisia hahmoja. Ja se on todella siistiä, että kuinka sä tiedät joistain ihmisistä todella paljon, tavallaan tietämättä heistä kuitenkaan mitään. Mullakin on hyvin paljon semmoisia salituttuja, keiden nimeä mä en edes tiedä. Mutta silti me moikataan, me heitetään femmat ja me ollaan sillä tavalla, että ihan kuin me oltaisiin tunnettu jo vuosia. Eli just tämä niinku tavallaan lihasten kasvattaminen, myös voiman hankkiminen ja tavallaan eläminen siinä ajatuksessa, että minä nyt kehitän vartaloani. Niin siinä on myös jotain hirveän ironista näin miehenä ja mua on aina kiehtonut ehkä siinä vähän myös osittain semmoinen kapina, mutta sitten ehkä myös se, että mieskin voi jotenkin olla tämmöinen niin kuin esteettinen käytännöllisyyden lisäksi. Mutta en mä tiedä, mitä sä oot mieltä salin ja miehisyyden yhteydestä? No itsellähän oma niin kuin katsontokanta saliin niin lähti. Ekat salikokemukset oli 15-vuotiaana suunnilleen. Mä muistan kesällä 2009
mä painoin 58 kiloa. Ja kun alkoi sit kuntoilemaan ja harjoittelemaan, niin huomasi hyvin pian, että itse asiassa mun miehisyys ei edes kasvanut. Siitä minusta ei tullut mitään tämmöistä Adonista tai hulkkia tai saati tämmöistä tunnetaidotonta hormonipäätä, vaan se itse asiassa antoi mulle enemmän voimavaroja ja mahdollisuuksia niin kuin kasvaa. Ehkä nykypäivänä kyllä koen sen, että paljon paineita tai semmoisen niin johonkin niin vaikka mieskuvaan, että sun pitäisi olla niin kuin tietynlainen, että sä voit kokea vaikka hyväksyntää, niin pitäisi olla niin kuin tietyssä kunnossa tai muuta. Mutta mä näen, että me ollaan siitä alettu jo onneksi menemään vähän niin kuin ohi tietyllä tavalla. On ollut semmoista niin kuin ihan hyvää kehopuhetta ja semmoista niin kuin tiettyä niin kuin normaaliuden tunnetta, kun itsellähän on suuri rikkaus se, että voi olla normaali ja tavallinen heppu. Joo, jännä just tämä ero, kun mä muistan varsinkin kun aloitin opiskelemaan sosiologiaa, niin mulla oli kaikista kauheinta se, että olisi normaali. Ja että mä vedin aina kaikki tämmöiset eronteot just siihen, että mitä ne normaalit ihmiset on, ja tein se hyvin selväksi sitä aina välillä, että minä en ainakaan ole sellainen keskiluokkainen espoolainen, jolla on omistusasunto jo 1,5-vuotias lapsi. Mulle kaikista terveellisin tapa treenata niin on just yhdistellä näitä erilaisia osa-alueita, mutta siitä ehkä aina niin kuin välillä vähän niin kuin livahtaa tarkoituksettoman estetiikan puolelle ja ajatella näin, että lihasten kasvattaminen itsessään on tosi jotenkin hauskaa, vaikka se on aika niin kuin hyödytöntä ja se, niin kuin, että siitä ei ole niin kuin tämmöisen oman käytännöllisen elämän kannalta kauheasti hyötyä, niin se on just se juttu siinä. Psykoterapeutit ja psykiatrit on aina tosi oikeassa, että sillä ei välttämättä ole väliä, mitä sä teet, vaan että kun sä teet jotain. Ja myös sitten semmoinen, missä sä laitat sun vartalon tekemään juttuja, missä uurastat ja saat aikaiseksi jotain, niin se on aina jotenkin aina tosi monella tasolla jotenkin terveellistä. Ja kun säkin sanoit, että sä yhdistät vähän niin kuin just tätä podaus- ja voimatreeniä, niin mistä se logiikka tulee? Itse tykkään suuresti numeroista ja omassa vaikka niin kuin prosenteista, prosenttilaskuista, prosenttiluista, niin nykyelämässäni tämä salikonteksti on semmoinen, missä mä voin yhdistää niin kuin prosentuaalisen progressioseurannan. Se on vaikka semmoinen, mikä siinä niin kuin yhdistyy. Ja myös sit ihan se, että itsestä on siistiä, kun voi tehdä jotain liikettä, missä on itselle paljon painoa. Minä tein viikko sitten vaikka kulmasoutua ja siinä oli 145 kiloa, joka on itselle todella paljon painoa, mistä mä tunsin myös semmoista tiettyä ylpeyttä. Aina pitää tuntea ylpeyttä siitä mitä tekee. On hyvä olla aina vähän ylpeä. Niin tommosista asioista se koostuu. En tiedä, onko siinä mitään nyt sen ehkä niin kuin syvällisempääkään merkitystä. Sä oot siinä ihan oikeassa, että isoista lihaksistahan niistä on jopa haittaa. Ne kuluttaa hirveästi happea, sun on raskasta kävellä saati juosta. Mutta se on just se yksilön hyvin semmoinen niin kuin abstraktio, just se niin kuin sun juttu, mistä sä tykkäät. Sillä ei ole mitään väliä, vaikka se olisi niin kuin ulkopuoliselle se olisi niin kuin merkityksetöntä, tai vaikka sillä ei olisi mitään merkittävää yhteiskunnallistakaan merkitystä, se on täysin ok. Meillä kaikilla pitää olla niitä juttuja, mistä me digataan ja mistä kun me puhutaan, niin meidän silmät loistaa. Miten sä oot kokenut muuten sun oman yhteiskunnallisuuden? Onko sillä joku merkitys sulle? No kyllä sillä on merkitystä. Merkitys tulee itselle niin kuin omasta niin kuin työstä. Voi tehdä jotain semmoista niin kuin ehkä selkeästi konkreettista, joka auttaa toista yksilöä, ja sitä voi tehdä vielä itselle riittävän vähän tai riittävän paljon. Kaikkea ei tarvitse ajatella sen työn kautta tai se, että niin kuin minkä verran työ joustaa, vaan enemmänkin mun elämä mukautuu siihen työhön, eikä niin kuin sillä tavalla, että se työ olisi ikään kuin hallitseva elementti.
kun mä oon osa tätä kaikkea, niin on jotenkin mun myös vastuulla vaikuttaa siihen. Et se puhuttiin tästä aiheesta ennen kuin tämä alkoi tämä koko nauhoitus, että yhteiskunnassa on myös valtavasti, siellä on se posse, kenelle nämä leikkaukset ei tule vaikuttamaan, koska heillä menee itse asiassa jo ikään kuin elämäntilanne on semmoinen, että ei ole enää ikään kuin mistä leikata. On olemassa porukka, jota leikkaukset ei suhteellisesti koske niin paljon, koska he on jo valmiiksi niin ahtaassa tilassa. Ja sitten sen jälkeen mä aloin miettiä se, että ketä nämä on. Ja seuraava kysymys oli mun päässä se, että onko he usein miehiä. Siellä on ihan erilaisia ihmisiä keskenään. Että kannattaako meidän niin kuin ylipäätään meidän toimia mitenkään niin kuin suunnata ns. Laajennettu posseen syrjäytyneet miehet? Vaikka 2/3 vapautuu siten, että he vapautuvat ilman vakinaista asuntoa. Eli se homma menee käytössä niin, sä vapaudut, sä menet Ikekassin kanssa tonne Piritorille, niin siinä on aika vaikea sitten niin kuin linkittyä niihin yhteiskunnallisiin rakenteihin, mihinkä heidän niin kuin toivottaisiin kuuluvan. Se, että jos ihminen on vaikka toista ihmistä tai yhteiskuntaa kohtaan todella katkera, niin siitä pisteestä on todella vaikea lähteä niin kuin liikkeelle ja lähteä luomaan sitten pohjaa ikään kuin sille parantumiselle tai kasvulle tai mille tahansa. Se on tosi haastava tilanne sitten siinä vaiheessa puuttua niihin ongelmiin. Että se, että sä ainakin jotenkin pystyt käymään sun koulut, niin onko se vähän semmoinen minimivaatimus nyt sille, että kaikki pysyy mukana? Polku lähtee siitä, että se koulutus, mikä ikinä se onkaan, se käydään loppuun ja siitä sitten lähdetään niinku rakentamaan sit sitä omaa polkua. Hirveästi uusia teemoja tulee tähän esille. Mutta kun meillä oli tämä alkuperäinen teema, piti käsitellä tätä niin kuin miesten homoromantiikkaa, niin tässä huomaa, että no mä luulen, että se johtuu meistä kahdesta, että meillä on paljon sanottavaa, paljon ilmiöitä, mikä meitä molempia kiinnostaa. Ja tietysti eniten me tullaan todennäköisesti puhumaan penkkipunneruksesta, jos Miikan saa siitä puhumaan. Että mä yritän tietysti aina kysyä ykköstulosta, kolmostulosta, vitostulosta ja voi olla, että yksi jakso voisi olla ihan sarjalta. Mitä sanot, pitäisikö tehdä? No eiköhän tässä seuraavassa jaksossa niin käymme läpi penkkipunnuksen anatomiaa ja vuoden 2011 EDM-tyskenejä.